Yhteistyössä Eden Red, liikuntaetujen mestari. Tammikuun parhaat salitreenit tarjoaa M&M Turku. Eliksiir-salaatin löydät salaattiasemalta. Kotimaisen kalan mestari on Kalaneuvos. Tänään treenataan perinteistä hiihtoa lajin rakastetun mestarin johdolla. Lisäksi tänään hoikennetaan ja kiinteytetään kahta tunnettua näyttelijää. Tästä tulee semmoinen olo, kun varmaan vauvalla, tiedätkö, kun se laitetaan kapaloon. Niin semmoinen turvallinen olo. Ja testataan myös urheilijan saunailtajuomana alkoholiton olut. Tämä on tälleen niin kuin tämmöisenä perinteisenä joensuulaisena joukkueurheilijana, niin aika tämmöinen vaikea pala sulattaa. Tervetuloa Eliksiiriin. Meillä on tänään mestarina kuka muukaan kuin 197,3 senttimetriä kurikan ryhtiä, nimittäin Juha Mieton, morjes. Morjesta. Meillä on sulle oppilas. Niin. Halataan. No niin, tervetuloa. Moi. Mä oon Rosa-Maria Ryyti, 22-vuotias Helsingistä ja on 2015 vuoden Miss Suomi. Kun ensimmäisen kerran näin, että kuka sinne tuloo tuota, ketä ruvetaan nyt pikkusen opettamaan ja katsomaan, kuinka hommat luonnistaa, niin pikkusen ajatusmaailma pökkästä. Jaahas, jaahas. Mä oon kohdannut kyllä tosi paljon stereotypioita ja ennakkoluuloja niinkä isseyden takia ja nuori tyttö ja, ja just missi. Kainuun talvessa kohtaavat tänään kaksi erilaista suomalaista maailmaa. Juhan edustamat suuret ikäluokat yrittävät saada ladulla yhteyden Roosan edustamaan parikymppiseen kännykkä- ja somesukupolveen. Pitkän Jussin perinteinen hiihtokoulu nykyajan nuorisolle voi alkaa. Taitaa olla tämä ovi tässä. Moi Rosa, terve. Nyt kuule tehdään susta kuule hiihtäjä. Jahas. Joo ja eikä tuolla lata minnehillä tuota kuule. Tässä on oikein kuule, nämä on parasta laatua kilpahiihtäjän varusteet. Tässä on monot eli hiihtokengät. Okei. Okay. Housut, joka on tuota erittäin köykäiset. Sitten pikkusen antaa periksi eli ihomyötäiset ja... Tästä näkee läpi. No siitä näkee läpi, mutta yllättävästi huomaat, että ei siellä tuota tuulimen lävitse. Ja tässä sitten tietysti tämä on tärkeää, että mössä, eli pipo. Tämä on tärkeä paikka, tämä pää, eli pipo, jotta siinä näkyy sponsorin, eli joka tukoo tätä systeemiä, niin se on, pitää olla. Lapsia on tullut joskus pujotettua, mutta enää aikuisia ei. On hyvä, nyt on hyvä. Kyllä, eli tässä on sulle tykötarpeet. Nyt pitää sovittaa, että kuinka nämä passaa sun päälle. Yes. Ja monot laitetaan kans jalkaan. Okei. No niin, tehdään tyylikäs hiihtäjä. Tulee hyvä. Hienoa. Mä viihdyn suurimman osan ajastani salitrikoissa ja tälleen, niin ne on tosi samanlaiset kuin ne, että mä niinku tykkäsin niistä, mun mielestä ne oli niinku tosi esteettisesti kauniit ja tälleen. Voi valtava, onpa istua. Noin. Hienoa. Erittäin tyylikästä. Nykyiset hiihtäjät voi olla myös tällaisia hyvännäköisiä mannekiineja ja silti ne on erittäin laadukkaita ja erittäin johvia hiihtää niillä, ettei ne lepata niin kuin ennen vanhaa. Se on tuulen vastuksesta pois. Ja siis mähän tykkään tämmöisistä tiukoista housuista, ettei käydä turhaa salilla. Niin. Tänään opetusta tapahtuu kahteen suuntaan. Rosa opettaa nyt Juhalle, miten somemediaa hoidetaan. Mä haluaisin meistä Instagramin no kuvan. No niin, voi valtava hieno. The peilin kautta. No niin, peilin kautta. Joo. Juuri näin.
Eliksiirin esiintyjät saavat kukin vuorollaan testata uutta kiinteytysmenetelmää, missä matalasykkeinen treenaaminen yhdistetään alipainehoitoihin. Nyt tämän yhdistelmän tehoa pääsee kokeilemaan tämä paljon esiintyvä pariskunta. Minä olen Risto-Pekka Kaskilahti, näyttelijä Helsingin kaupunginteatterista. Olen Sari Puumalainen, näyttelijä Suomen kansallisteatterista. Mikä naurattaa? Ootsä mennyt sukeltaa? Mahtavaa. Snorkkelille. No niin, puetaan sitten Sarille seuraavaksi puku päälle. Nosta kädet ylös ja sukellus. Hienoa. Se ihopukuun laittaminenhan oli tosi vinkeä kokemus, koska sehän näytti siis semmoiselta avaruuspuvulta. Seuraavaksi saat sitten käydä varovasti tuohon makuulle. Hypoksi on kohdennettu rasvan polttoa liikunnan ja alipaineen avulla. Mä en tiedä hypoksista mitään. Siksi tää on hirveen mielenkiintoista, että mitä nyt tulee tapahtuu. Tässä tulee semmonen olo, kun varmaan vauvalla, tiedätkö, kun se laitetaan kapaloon. Niin semmonen turvallinen olo. Se on juurikin näin, se on hyvä vertaus. Jos on käynyt niin, että kiloja on tullut, niin tullaan tiputtamaan painoa. Urheilijat taas käyttää hypoksia palautumiseen, eli ihan sen oman treeniohjelman mukaan. Tuleeko tässä kuuma? Tulee. Ja voit kääntyä sinne eteenpäin. Ja sen jälkeen kiristetään vyötärö, että saadaan se sinne piukaksi. Okei. No niin. Ja sitten voit painaa sieltä starttia. Kyllä mä toivoisin, että mä saisin noita Reynoldsia, itse kutsun heitä ikipopeiksi, pikkusen sulamaan. No mä odotan tältä hypoksijaksolta sitä, että mun paino vähän putoisi. Nyt nähdään, miten kaksikon toiveet ovat 4 viikossa toteutuneet. Haluaisin ojentaa teille todistukset. Ole hyvä. Ja Ristolle todistuksen. Kato yhtä aikaa. Mahtavia tuloksia. Ristolta ollaan saatu kiloja pois ja useita senttejä navan kohdalta, eli 4 senttiä. Kyllä mä vähän ihmettelin, kun mä laitoin farkkuja päälle ja laitoin siihen vyön, ja mä huomasin, että mulla ei riitä reijät. Ei auttanut muuta kuin hakea täyttelijätä nahkapaska, sillä sitä sanotaan, millä tehdään ne reijät, ja siirtää 2-3 senttiä sitä reikää pienemmäksi. Upeata. Eli nämä on just ne parhaat tulokset, mistä itse huomaa sen. Joo, tää tulee kallis, kun joutuu ostamaan kaikki vaatteet uusiksi. Ihan mahtavaa. Niin, ja Sarille kanssa mä joudun ostamaan kaikki vaatteet uusiksi. Ja Sari. Jep. Saatiin 6 senttiä navan kohdalta pois. Ja kokonaisuudessaan yli 20 senttiä koko kropasta. Elikkä loistavat tulokset. Onnis olkoon. Kiitos. Loistava suoritus. Kiitos. Hieno suoritus. Tuntuu tosi hyvältä. No tää jakso on ollut siis enemmän mitä mä odotin. Nyt olo on kevyempi. Sitten kun mulla liittyy tähän mun tilanteeseen se, että kun mulla on tää lonkkaleikkaus tehty tässä aikaisemmin, niin sinne on myös tullut parempi fiilissä, vahvempi se olo siellä lonkassa. Ranskalaisin viiruin, niin yöunet on parantunut, painoa on lähtenyt, senttejä on lähtenyt, vaatteita on saanut uusia. Sitten tää on ollut kiva, kun tää on tämmönen niinku meidän yhteinen juttu. Niin, kahdestaan niin, aivan. Joo. Tää on yhdessä tekemistä. Ja sitten sitä yhteistä matkaa, ettei tarvitse selitellä toiselle, että no mä teen tällaista ja sitten Riki yksin sitä tekee. Et tässä on parasta se, että kun tehdään kimpassa. Se on vielä sen nakki sen kakun päällä. Joo. Tervetuloa takaisin keskelle Kainuun kinoksia Pitkän Jussin hiihtokouluun. Nykyajan nuorisoa ladulla edustaa Miss Suomi Rosa-Maria Ryyti. No niin, Rosa. Nämä nykypäivän siteet on siitä hyvät sitten, jotta kun tässä on tämä voirealue, johon ei voireta tarvitse, vaan tämä karva täällä, niin tällä voirahan tällä siteen siirrolla edesauttaa sitä, että varmahan se on ihan absoluuttisesti oikealla kohdalla tähän karvahan nähden, kun sä ponnistat, niin se
on hyvä pito eikä jarruta sitten täältä, eli se on oikealla kohdalla. Ja ei siis millä kohdalla sen pitää olla tässä näissä? No se pitää olla sillä lailla, kun näin kun sä ponnistat suksella näin, niin silloin se ottaa täältä kiinni, niin kuin näkyykin. Ja sitten jos se on liian takana, se ei pidä tämä suksi. Tietysti tässä pitää katsoa näin, että silloin kun se on, mihinkä tämä menee kiinni, se on keskikohta sillä lailla, että se pitää mennä alhaapäin tuohon. Jos se on tällä lailla näin, niin silloin on hankala hiihtää, koska sä ponnistat, niin se nousuu tuossa ladusta. Eli tämä on niinku ihan oikea. Se menee justiin mukavasti alhaapäin. No niin, se on siinä. Pitkän Jussin hiihtokoulu jatkuu mainoskatkon jälkeen. Tämä menee niin pirun hienosti tuo perinteistä hiihtoa. Kyllä. Tervetuloa takaisin Kainuun korpien keskelle Mietaan Jussin hiihtokouluun. Nykyajan nuorisoa ladulla edustaa Miss Suomi Rosa-Maria Ryyti. No niin, nyt otetaan perinteistä hiihtoa. Mennään rauhallisesti. Ja polvia notkiskellaan ja potkaastahan tuonne kärellä kauas. Vähän korostaa ja perinteinen hiihto, se on yksi ylivoimaisesti parhaimpia, monipuolisimpia liikuntamuotoja. Ja sitten kun se on vielä edestä taakse, mennään käsillä ja näin, niin se on luontainen liikuntamuoto. Sitten kun se alkaa mennä oikein rennosti, itsekin huomaa, niin kun potkaa se on jalalla tuonne taakse, niin huomaa, että tämähän alkaa tyylieloon hanskassa. Se, että Juha Mieto opettaa mua perinteisessä hiihdossa, niin sehän on kunnia-asia. Se on paras opettaja siihen lajiin, mitä voi olla. Kun perskannekat mukavasti vävähtelöä kuule siinä, niin tulo oikeaoppisesti perinteistä hiihtoa. Mä muistan, kun hiihdettiin tuolla porukalla, niin katsottiin, kun toinen meni siellä, niin kuule, kun jalka meni tuonne, teki tällaisen liikkeen, perskannekat oikein välähti tällä lailla, tiesi, jotta kuule kunnossa ollaan. Ja sitten voi, että luoja! Tasatyötä. Humpsista. Teekö mun noin äänitehosteet kans mukana? Tämä on niin sanottua kuivaharjoittelua. No on hirmu tärkeitä harjoituksia. Ihan tosin. No niin, Rosa. Lähdetään. No haasteellisinta on varmaan se, että mä en tosiaan hiihtänyt about kolmosluokan jälkeen. Et varmaan kerran ollut sukset sen jälkeen jalassa, että hyvä, että pystyis pysyä. Potkuja työntä. Noin. Nyt mennään perinteisesti. Potkuja työntä. Niin. Mä tuun potkuja työntä rauhallisesti. Noin. Potku. Noin ja työntä päälle. Potkuja työntä. Potkuja työntä. Sitten tuloo. Ja se liukumisvaihe. Noin. Tämä mannekiini, Rosa, hän on kuitenkin lapsena hiihtänyt, niin hän hallitti sen erinomaisesti oikein. Meidän takapuolelle lentää katteli sen meininkiä. Kato, se menee kuule tuossa kuule monta potkua, menee niin pirun hienosti tuo perinteistä hiihtoa. Ihan rehellinen totuus on näin. Kyllä.
Mietaan Jussin hiihtokoulu jatkuu hetken kuluttua. Sitä ennen tankataan urheilupäivään hyvin. Sopivalla, todella helpolla kalapastalla. Moi täältä Eliksiirin keittiöstä. Tänään mä valmistan ihan mun lempiruokaa kylmäsavukirjolohista, eli kylmäsavukirjolohipastaa, johon laitetaan vielä parsakaalia joukkoon. Eli tosi helppo arkiruoka tulossa kylmäsavukirjolohista. Mulla on täällä kattilassa kiehumassa vettä. Laitetaan tänne pastankeitin veteen suolaa. Lisätään sinne pasta joukkoon. Kannattaa suosia arkiruuassa täysjyvä pastaa, niin sieltä saat reilusti kuituja sitten sinne ruokavalioon. Kannattaa valita tarpeeksi suuri kattila, kun keität pastaa, niin lopputulos on irtonaisempi, kun sitten taas keittäisit liian pienessä vedessä. Ja sillä aikaa, kun pasta kiehuu, niin tehdään tämä kastike. Eli lisätään tänne paistinpannulle täyteläistä kylmäsavukirjolohta. Mä oon vähän pilkkonut tätä valmiiksi. Näin, lisätään pannulle purkillinen ruokakermaa. Sitten sitruunanmehua. Tää riittää ihan, että nämä vaan kuumenee täällä. Ei tarvi sen kummemmin kypsentää. Sitten kun pasta on valmis, valutetaan se ja laitetaan se tänne kastikkeen joukkoon. Sekoitellaan. Se maustetaan vielä mustapippurilla. Lisätään joukkoon esikeitetty parsakaali. Ja lisätään vielä tuoretta persiljaa. Ja sitten kaadetaan joukkoon. Eli kylmäsavukirjolohi parsakaalipasta on valmis. Terveellinen ruoka koko perheelle. Kalaa kannattaa syödä 2 kertaa viikossa. Tässä on hyvä vaihtoehto nyt 1 ruuaksi. Nähdään ensi kerralla. Kainuussa nykyajan nuoriso ei pääse helpolla Pitkän Jussin hiihtokoulussa. Edellispäivän onnistuneiden hiihtotreenien jälkeen on nyt Mietaan mielestä aika ottaa seuraava askel, ja sehän on 30 kilometrin mittainen Ukkohalla paljakkahiihto. Ja varovasti täskuttamaan, kun liukasta tuota. Noin. Nyt mennään tuota kisakanslasta hakemaan kuule numerolappu. Se vaihe lähestyy, että mennään numerolappua hakemaan, niin siinä tulee yksi sykli vielä lisää, että nyt roppa todella tietää, mistä on kysymys. No niin, täällähän se kisakanslia on. Se on kunto nousee siinä vaiheessa, kun saa numerolappu laittaa rintaan. Ai mikä nousee? Kunto nousee. Kunto. Moi. Moi. Hänelle numerolappu. Numerolappu. Nimellä? Rosa-Maria Ryyti. Mitä seuraa edustatte? Eliksiirin. Joo. Ja tuolta saatte hakea lapun ja numero 500 oli. Joo, kiitos. Kiitos. Numero 500. Numero 500. Mm-hmm. Löytyy. No niin, hienoa. Yes. Kiitos. Kiitos. Varusteita. Joo, tänne voi laittaa meikit ja sellahti, jos on tarvetta. Ei mun meikit mahu kyllä tänne. Niin. Ennen lähtöä jännittää, koska siis mähän hiihdän oikeasti niin kovia hiihtäjiä vastaan. Missä kaukaa te olette tuolla? Kajaanista. Kajaanista. Joo. 86 tuota, niin Finlandia hiihdossa on lähetty ihan peräkanaa. Sinä lähit minun eilen ja minä lähdin sinun perässä. No niin. Sen verran tuota, niin ne on samoja reittejä hiihilti. Et kyllä varmasti tunne, etkä muista, mutta minäpä muistan. No niin, justiinsa. Ei muuta kuin lykkyä pyttyä. Kiitos samoin. Isi ottaa siellä kyvan niin. Joo, hienoa, hienoa. Joo. On se legenda. Ihan joka ikinen tuntee sen täällä. Onko äiti hiihtää niinkö ja... Onko se näillä teidän perheessä, kun yksi hiihtää, se riittää? Aivan oikein. Eikö mä vähän vitsailla?
Katkon jälkeen Pitkän Jussin perinteinen hiihtokoulu etenee opinnäytevaiheeseen. Tervetuloa takaisin Mietaan Jussin hiihtokouluun. Nykyajan nuorisoa ladulla edustaa Miss Suomi Rosa-Maria Ryyki. Nyt on alkamassa niin sanottu opinnäyte, joka Rosalla on 30 kilometrin mittainen Ukkohalla paljakka hiihto. Pakko kysyä, minkälaiset on nyt niin kuin loppupeleissä nämä fiilikset? Tuo lähtö lähestyy koko ajan, niin mikä sulla on niin kuin fiilis? Siis mä jännittää, mutta kyllä mä tiedän, että mä ton loppuun asti vedän. Se on pääasia mun mielestä nyt tässä, että suoritetaan toi homma, että ihan sama mille sijalle tulee. Nenänpää oli Rosalla pieni sellainen punainen senttiä halkaa sieltä oleva rinki oli siellä. Toisin sanoen, kyllähän oli todella keskittynyt. Ei muuta kuin kaikille hiihtäjille oikein nautinnollista matkaa tuota kohti paljakkaa. Juuri näin. Nyt pamahti. Hyvä. Terve Juha. Joo. Ja nautinnollista. Ei muuta kuin hyvää ja nauttikaa. Kiitoksia. Täysin siihen. Niin tehdään. Hyvä, Roosa! Yeah. No niin! Se ensimmäinen 500 on 300 metriä, kun sieltä tultiin, tuli se pieni mäki. Ei hän ollut lähellekään viimeinä siinä. Tämähän on tämä flippa tosissaan. Hyvää iltaa. Iltaa. Tämä on Eliksiirin ylimääräinen uutislähetys. No ei vaiskaa. Tässä mun vierellä on Lukas Avaintiedosta ja hän on tullut kertomaan meille heidän uudesta innovaatiosta, joka vähentää istumatyön riskejä. Elikkä nykyään kun käytetään läppäriä entistä enemmän ja tämän päivän tekniikka mahdollistaa sen, että sä pystyt oikeastaan tekemään duuni ihan mistä vaan. Läppärillä kun töitä tehdään, niin istutaan, kun veri ei kierrä, selkä väsyy, jolloin sä rupeat etsiä sitten mukavaa. Vähän röhnöttää ja niska jäykistyy. Ja oikeastaan meillä on siihen aika näppärä ratkaisu. Sitten kootaan. Eli tästä tulee tämä pala. Sitten jalka. Sitten se itse pöytätaso. Siis noin simppeli. Kyllä. Ja sitten vaan läppäri siihen päälle. Noin. Ja noustaa ylös. Ja tässä sulla on täydellinen seisomatyöpiste. Annas mä testaa. Ole hyvä. Idea on se, että saadaan veri liikkumaan, ainevainotto paranee, jolloin sä jaksaat keskittyä siihen työntekoon paremmin päivän aikana. Ja pystyy helposti ottamaan mukaankin ilmeisesti. Joo. Kolme osaa ilman työkaluja helposti kasaan. Todella yksinkertainen. Miten tämä korkeus sitten? Millä korkeudella tämä kannattaisi olla tämä taso? No pitäisi aina olla se korkeus, että sulla on 90 asteen kulma tässä. Joo. Nyt kun mä katson, miten seisot, niin yksi pykälä ylöspäin. Joo. Toi pitäisi olla sulla just 90 asteen kulma. Tuntuu hyvä. Hyvältä. Miten sitten, kun mullakin on lapsia, kaksi kouluikäistä tyttöä? Kyllä. Et siinähän se just on, että se saadaan se investointi jakautumaan eri käyttötarkoituksiin, jos miettii, että tällä sä ratkaisit. Saat voittaa mökille mukaan, käyttää kotona, lapset opiskelee, ne käyttää sitä. Yes. No niin, mäpä tästä vähän testailen. Laitaisin tuosta sähköpostia meidän Lassille. Tuosta moikka Lassi. Mullapa on nyt seisomapöytä. Mistäs saatais sulle? Halein Heidi. Noi. Hienoa. Hyvin toimii. Kyllä. Sinne lähti. Ergonominen viesti. Eliksiirin testiryhmä on kutsuttu kokeilemaan Alkon alkoholittomia vaihtoehtoja.
Tunnettu oluen ystävä Lassi Hurskainen saa tällä kertaa testata, miten Alkon uusi alkoholiton olut kestää vertailun alkoholillisiin oluisiin. Tämä on tälleen niin kuin tämmöisenä perinteisenä joensuulaisena joukkueurheilijana niin aika tämmöinen vaikea pala sulattaa, mutta kyllä se on, niin kuin, kyllä se on nyt vaan hyväksytty. Tällä hetkellä alkoholittomat juomat on selvästi korkeammalla trendien aallonharjalla kuin on koskaan ollut mun urani aikana, eli 30 vuoden aikana Alkossa. Tässä meillä on mielenkiintoinen tuote. Mä oikeastaan sanoisin, että maistetaan ensin ja jutellaan sen jälkeen sitten lisää. En sano mitään, sanon jo. Tämä on itse tosi hyvä. Mä jotenkin, jos mä oon ihan rehellinen, niin mä olisin niinku yhdistänyt tämmönen Indian Pale Ale ja vehnäoluen sekoitus. Nyt meni kyllä täydellisesti nappi, että jos tuossa vähän arastelit äsken, niin nyt meni kyllä täydellisesti nappi. Että se on Indian Pale Ale, missä on myös joukossa vehnää. Aloin heti epäilemään, että katsokohan etikettiä ja sieltä lunttas oikeat vastaukset, mutta uskon kyllä, kun kertoi, että oluita on maistettu ja erittäin hieno tulos oli. Käsi sydämellä, se tuli oikeasti vaan näistä mun kokemattomista makunystyröistä tämä analyysi ja arvio. Tälleen voi sanoa, että on itsestäni ihan ylpeä. Kyllä, voi olla todella ylpeä itsestäsi. Melkein voisi sanoa, että... Huhhuh. Muuten, mitä mausta? Eikö se ole aika raikas? Joo. Hyvä humala löytyy sieltä. Mä oon itse asiassa just näiden kahden niin kuin suurin ystävä. Että oikeesti nämä kaksi on ne mun lempparia. Se oli todella hyvä. Se oli todella hyvä olut. Kun mä mietin esimerkiksi ihan oluesta niin kuin makuna, moni tykkää. Kyllä. Ja sit kun miettii, että treenaa kovaa, treenaa paljon. Jos miettii ihan omaa yöunta urheilijana, niin miten tämmönen alkoholiton olut, eikö se ole jopa aika hyvä tämmönen univaihtoehto? Ehdottomasti suosittelen. Se, että jos on treenit tulossa, niin se on oikein hyvä vaihtoehto. Että jos on saunailta edeltävänä iltana ja haluat aamulla treenaa, niin alkoholiton olut on todella hyvä vaihtoehto. Tai sitten ruuankin kanssa, miksei. No nyt kun tässä ei muut ole ottanut vielä skooliin, niin otetaan me nyt tästä niinku... No tehdään näin. Skool. Hyvä. Me jatketaan meidän seikkailuja työhyvinvoinnin ihmeellisessä maailmassa. Sä Lukas esittelit meille tämän seisomapöydän, mutta mitäs vielä? Niin mä tuon vielä sulle tällaisen aktivointilaudan käyttöön. Joo. Jalat reunoille, juuri noin. No niin, eli mitäs tää nyt sit aktivoi? No tää aktivoi sun syviä vatsa- ja selkälihaksia. Joo. Verenkierto ja aineenvaihdunta paranee. Ja kun sä huomaat, että tässä on tämmönen sivuttaisliike. Mutta mikä tässä on patentoituna, on tämä ristikkäiskävelyliike, jos sä huomaat. Aa, kato! Niin onkin. Tässä on tietysti, mä huomaan heti, että tällä jopa niinku kokea haluaa sille, että ei malta edes pysyä kyllä, paikalla. Kyllä. Tässä vähän niinku huomaamatta, huomaamatta tekee semmoista pientä liikettä. Kyllä. Erityisesti Kympaniin se yhdistetään niinku aikuisten ergonomiatuotteeksi, että on tullut tunnetuksi siitä. Mutta tässä on lasten ja nuortenkin käytössä tosi toimiva. Ja yhdessä tuotteessa on monta eri käyttöä, niin mä tykkään, että tämän tyyppinen tuote voisi olla just semmoinen, mikä voisi löytyä vaikka joka koulusta. Miten tämän käyttäminen nyt eroaa siitä, että jos seisottaisiin koko pitkä työpäivä ihan tasaisella alustalla? Joo, jos noustaa pois esimerkiksi tuosta nyt, niin sä varmaan huomaat sen, että jos sä seisot tuossa nyt esimerkiksi 10 minuuttia, niin aika nopeasti tulee, että sä menet lonkkalepoa, jonka jälkeen sitten notkoon, että se on, että tällä saadaan se ratkaistu, että jaksaa seisoo pidempään ja miksei koko päivän läpi. Joo. Huomaatko eron? Siis ihan välittömästi ja mä huomaan sen niinku saman tien, että mulla on nyt myönnän, että alaselänkä on ollut ongelmia, niin tää on paljon tämmönen rennompi asento. Ja kun on aktiivinen, aivot saa myös enemmän happea, jolloin sä oot luovempi sitten työssä. Tätä ehkä vähän täytyy muuten nostaa nyt, kun menee tähän. Joo. Tehdään näin. Mut se on helppo. Se on helppo, se on äkkiä nostettu. Ja työt jatkuu. No niin, mä laitan tosta taas meidän Lassille mailia. Moikka Lassi, nyt mulla on seisomapöytä ja aktivointilauta. Sutkin pitäisi saada vähän aktiivisemmaksi. Halein Heidi. Noi. Sinne taas meni. No niin, nyt Lassi ilahtuu. Ihan varmasti.
Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä. Roosa on saapumassa 10 kilometrin tankkauspaikalle. Hyvä, Roosa. Hienoa, hyvin on mennyt. Valmentaja luottaa tässäkin perinteiseen tyyliin. Sulla on mustikkakeitto kainalossa. Kyllä, tämä on Roosalle. Onko? Joo, ja tämä on kuule sitä aikaa, kun Hakulinen ja ne entisajan kovat hiihtäjät hiihti, kun silloin oli mustikkasta soppaa kuule juomana ja rinnoissa. Ja joka paikassa. Joka justi paikassa. Eli täällä on Roosa, sitten odostaa tuota mustikkasoppaa oikein kuule. Jei! No miltä tuntuu, Roosa? Ihana, ihana. Oh. Tämä on hauskaa. Näin. Mutta onko suksi pelannut sillä lailla auttavasti? Hyvin. Luistaa tosi hyvin. No niin. Tämä on pitoa. Onko kertaakaan pyllähtänyt? Eh. No hienoa. Otappas yhdet hörpit vielä ja... Hienoa. Ja nyt sä saat lähteä jatkamaan matkaa ja... Tsemppiä. Tsemppiä, me ollaan ylpeitä susta. Ollaan ylpeitä. Noi. On se nyt kyllä. No. Tästä riittää sille Roosalle vielä jatkossa. Mustikka, keitto, mustikka. Jees, hei, hei, hyvä. Se on tuota, siinä on mangaania paljon. Se on erittäin terveellinen ja neutraali, neutralisoi vatsalaukku. Okei. Okay. Hyvä. Se jeesa. Hei, mahtavasti. Hienoa. Katkon jälkeen Kainuussa ukkohalla paljakkahiihdossa edetään sellaisella perinteisen tekniikalla, mitä mietaakaan ei ennen ole nähnyt. Kainuussa Eliksiirin hiihtokoululaisen Rosa-Maria Ryytin ukkohalla paljakkahiihto alkoi hyvissä merkeissä. Mutta nyt neito on pulassa. Jossain vaiheessa mun tuli sit sellainen fiilis, että välttis en oo enää sen reitin, missä pitäisi olla. Ja... Kun siinä puolen matkan vaiheella odoteltiin Rosaa tulemaan ja oli jo kaikki mennyt, tai ainakin melkein kaikki. Ja Rosaa ei kuulunut eikä kuulu. Hei, moi. No mä oon päivä. Sori, Siis mä oon tossa ukkohallepalkan hiihdossa. Ja musta tuntuu, että mä oon nyt vähän mennyt väärään suuntaan. Niin, tiedätkö, missä päin se menee? No sä oot kyllä aika kaukana. Sä oot hyryillä nyt, että pitkä matka. Ajateltiin, että mihinkähän se Rosa on oikein eksynyt. Onko se sammunut oikein perusteellisesti? Ei jos mitään säänsä, että sä voisit nakkaa mua jonnekin sinne päin. Saatahan mä viiä, ei oo ongelma. Ihan mahtavaa. Päädyin sitten tällaiseen kelkkailutapahtumaan, mitä en kyllä pistänyt yhtään pahaksi. Tuus vaan istumaan sen ja... Joo. Ootko ready? On. Hyvä, lähdet. Mietaan hiihtokoulun loppuhuipennus Kainuussa nähdään hetken kuluttua. Käydään välissä Karjalohjalla, missä päästään kevyen ruuan syntysijoille. Jouluna on kenties tullut vähän herkuteltua ja tammikuussa on syytä lähteä vähän keventämään. Ja siksi mä itse asiassa halusin tuoda Lassinkin tänne Karjalohjalle. Moi! Moi! Mites tuota joulukilot? Vähän on tullut kiloja takaisin, mutta pitäisi oppia takaisin tuohon salatin maailmaan. Se on aika helppoa. Jos sä annat tämän pallon mulle ja tässä on suoraan keramiikkapäältä tämmöinen pieni lautanen. Ja kun sä tiedät lautasmallin... Joo. Puolet kasviksia,
niin sitten on aika hyvä. Ja kotimaisia varsinkin, yrttejä ja salaattia. Jaksankohan mä syödä näin paljon? En tiedä, sittenhän se nähdään. Lassi ja pallo jätetään leikkimään eteiseen. Saija sen sijaan pääsee nyt kaikkien aikojen tuore salaattipöytään. Eli kaikkihan lähtee siemenestä. Joka viikko kylvetään salaatin yrtin siemeniä. Joo. Ja siitä menee noin kolmisen viikkoa, että ne on semmoisia niin sanottuja pikkutaimia, jolloin ne pääsee tänne lopulliselle kasvupaikalle. Sitten menee vähän lajista riippuen 3-4 viikkoa, että ne on valmiita. Eli yhteisajaltaan noin 7 viikkoa kylvöstä ja sitten meillä on valmiita salaatteja ja yrttejä. Ja mitä me voitaisiin ottaa mukaan tästä sinne salaattiin, jos me tehtäisiin jonkinlainen? Eli yrttejähän meiltä löytyy noin 30 eri lajia. Ja otetaan vaan kaikenlaista tästä paljon. Me näyttää kaikki tosi ihanaa herkullisilta. Mä jo maistankin tästä samaan tien. Tosta voidaan ottaa salvia. Hyvin vanha yrtti, lipstikka eli liperi. Sitä tulee muuten vähän käytettyä. Se on vähän aliarvostettu yrtti. Missä käyttäisit itse? No sehän sopii keittoihin, mutta et ehkä eksoottisin paikka, missä mä olen sitä saanut syödä, niin oli tuoreiden mansikoiden päälle ihan hienoksi hakattuna mascarponevaahdon kera, johon se sopii yllättävän hyvin. En olisi itse koskaan osannut laittaa sitä. Ja sitten voidaan ottaa tästä vaikka Kiinan sipulia. Eli se on kuin ruohosipuli, mutta maistuu aavistuksen valkosipulille. Aha. Ja siitä ei ala henki haisemaan, että jos valkosipulista tykkää, niin voi syödä ihan rauhassa, niin ei muutkaan harmista. Niillä voitaisiin ainakin aloittaa. Joo, tämä vaikuttaa ihanalta ja tuoksu on mitä parhain. No niin, ja ne on ainakin tuoreita. No todella, nämä suoraan poimittuja. Jes, mä oon tosi onnellinen. Tiedätkö mukaan, mitä tässä on tässä pöydällä? Ja kyllä mä suurin piirtein tiedän. Joo. Tämä on helppo. Tän säkin tiedät ja se sopii tosi hyvin salaattiin. Laitaanko sitä? Tiedänkö mä tämän? Tiedät. Sun on pakko tietää. Tää on toi... Basilika. Yes. Tomaatin kanssa ihan loistava yhdistelmä. Saija, eliksiirin historian raikkain kokemus, minkä sä oot mut vienyt ja mitä sä oot mulle tuonut, oli tämä. Kiva kuulla. Kiitos. Mä rupeen käyttää näitä kaikki juttuja. Loistavaa. Ja tästä saa vähän vielä rautaa, niin mä otan tätä. Salaattia pitäisi syödä enemmän. Niin kuin kuvasta näkyy, tässä on käynnissä Ukkohalla paljakkahiihto. Eksynyttä eliksiirhiihtäjää ollaan juuri avustamassa oikealle ladulle. No niin. Niin, perillalla. Elikkä mihin? Tonne suuntaan, kun jatkat, niin pääset maalle. Oi, niin kiitos, sä pelastit mun koko päivän. Ei muuta kuin onnea ja menestystä. Kiitti, moikka. Moi moi. Sitten tulikin tieto siltä jo 20 kilometrin päästä, jotta se oli jo siellä. Kieltämättä mä sain kyllä vähän jeesiä siitä kelkkopojasta siinä välillä, mutta ei Juhalle tarvitse välttis kertoa sitä, että... Millähän konstilla se sinne oli livahtanut? Viimeiset kilometrit mä tulin sit kyllä ihan tosissaan, että nytkö pitkästä aikaa pääs taas ton hiihdon makuun. Parinkymmenen kilometrin hiihtämisen, muutaman 10 kilometrin kelkkamatkailun ja parinkymmenen matkalla otetun instakuvan jälkeen Roosa saapuu maaliin koko kisan viimeisenä. Kato, nyt se tulo on hyvä. Hyvä, hyvä. Ihan kuule ketterästi vielä päästöä tulla. Hienoa, hei! Hienoa, Roosa! Yes. Jaksaa. Ja nuu on tuloa, maali lähestyy vielä 10 metriä, jaksaa. 2, 1, hienoa. Hienoa. Voi ku. Hienoa, sä teit sen, Hienoa, hienoa. On mieletöntä. No niin, mahtavaa. Joo, tulipahan mieleen vain
Rosan maaliintulon jälkeen se, että hän oli erittäin rohkea nuori nainen. Lähti tällaiseen mukahan ennakkoluulottomasti. Yes! Mä en ole ollenkaan huolissaan nykypäivän nuorista ja kyllä me saadaan odottaa niiltä, että ne rupeaa harrastamaan perinteistä hiihtoa. Rosa on yksi hyvä esimerkki. Esimerkiksi mun vanhempien ja kaikkien kanssa niin vedetty nämä rukalevikeissit silleen, että mä oon ollut rinteessä tai kelkkailemassa ja he on sitten ollut hiihtämässä ja mä oon ollut silleen, että en todellakaan tulos. Mutta nyt voisi ehkä lähteä niiden mukaisesti joku päivä. Kun vain me vanhemmat ihmiset jaksetaan rohkaista suomalaista nuorisoa, niin varmasti harjastavat niille, kun osataan tuoda se oikealla lailla esille. Se menee sinne, kuulkaa, kasvamaan pankkiin. Alaukset. Kiitos. No. Oli tosi ihana tavata hänet, että on niin, niin upea persoona ja on kyllä niin legenda ihan syystä. No ja. Kuka nostaisi minun, niin minäkin haluan. Joo, no niin. Juhan kohtaaminen oli yksi semmoinen, minkä varmasti muistan loppuelämän. Joo. Hienoa. Ja hyvät kuulijat, tämä tarina on tosi. Yhteistyössä Eden Red, liikuntaetujen mestari. Tammikuun parhaat salitreenit tarjoaa M&M Turku. Eliksiir-salaatin löydät salaattiasemalta. Kotimaisen kalan mestari on Kalaneuvos.